osoitteessa Turengintie 31 sijaitsee 2 kelluvaa mökkiä, jossa mä tulen viettää seuraavan yön. Tätä päivää on kyllä odotettu. Tarvitaan olla kohteessa. Eikä me sitten lähdetä katsoa, minkälaisessa majassa mä nukun tän yön. Ensivaikutelma on kyllä aika magee. Vau. Wow. On kyllä siisti mesta. Aika semmonen kotoisa fiilis. Joo. Vilhelmiina oli muistaakseni se mökki, minkä mä varisin. Mulle tulee vähän semmonen niinku laivan hytti vähän mieleen. No pyöreät ikkunat ja on tää aika semmonen kiva mökkifiilis. Lähdetään kattoo mitä tuolta sisältä vielä löytyy. Tää parvi mua vähän kiinnostaa mitä täältä löytyy. Hyvät portaat. Wow, niin täällä on periaatteessa niinku nukkumatila. Aivan. Toi on makea toi suihkukaappi. Nice. Tää mesta on kyllä aika kiva. Kävin kaupassa äsken 1,5 kilsaa K-Mart supermarkettiin ja Lidlit oli vieressä kanssa kaikki. Sitten tässä samalla tontilla tossa ihan vieressä on ravintola, mistä saa burgeria ja pizzaa ja bissejä ja muuta. Iso terassi. Ilmastointilaite erittäin jees. Tänään olikin aika kuuma päivä, niin sain nopeasti tuolla pöyttämällä tämän pikkukämpä viileeksi. Aurinko on ilmeisesti laskemassa ihan justiinsa, koska tuolla kaukana näkyy puihin heijastuvaa oikein kullanruskeata auringonvaloa. Pitäisiköhän käydä tsekkaamassa, miltä tää mesta näyttää niin kuin ilmasta käsin vähän kauempaa. Hyvää huomenta. Lämmin päivä taas tulossa. Yö meni ihan mukavasti tuolla parvella nukkuessa. Ei mitään ongelmaa. Heräsin lintujen lauluun. Kahvinkeitin tämä äkkisiltään löytynyt, mutta verinkeitin näyttäisi olevan ja jotakin purukahvia. Niin ehkä mä käyn tekemään itselle sellaisen, niin herää tähänkin päivään. Ja näin. Enpä olisi uskonut, että purukahvista tulee näin hyvä kahvi. Mutta joo, tällainen majapaikka. Tiedätpähän säkin, jos joskus haluat nopeasti mökkifiilikseen, niin tänne pääsee. Tää oli ihan mielenkiintoinen kokemus, tää kelluvat majat. Enpä ole elämässäni koskaan tämmöistä kokenut. Aktiviteetteja nyt ei tullut tästä lähistöltä hirveästi tehty. Siis täältähän löytyy vaikka mitä, täältä Janakkalasta, siis uimaranta löytyy ihan tosta läheltä. Järjestettyjä melontareissuja, saunatilat löytyy firmoille tosta läheltä. Frisbeegolf-rataa. Tylsää ei kyllä päässyt tulemaan. Ja muuten mä tykkäsin siitä, että tähän kämppään kuuluu 2 fillaria. Että niillä voi lähteä friendit tai puolison kanssa. Tähän ajelee aktiviteetteihin tai muuten vaan tutustua tuohon lähimaastoon niin aika kätevästi. Ja varsinkin jos tämmöiset kelit on, niin aika kiva kruisailla tuolla ja tutustua lähialueeseen.